Moikka kaikille! Tänään mä teen Oreo Browniesia cookie keksi pohjalla. Eli tämä on tämmönen kerros brownies. Tää ohje on ihan tosi hauska, nämä maut sopii super hyvin yhteen. Mä näin kuvia tämmöisestä leivonnaisesta Instagramissa, mutta mä en löytänyt mitään hyvää ohjetta tähän hätään, joten mä päätin kehitellä tämän itse. Ja tässä tuli tosi toimiva. Tää on jotenkin tosi hauska tää ohje. Mun kaveri sanoikin, että tää on yksi mun parhaimpia reseptejä ikinä. Joten aletaan leipomaan. Ensimmäiseksi valmistetaan keksipohja. Sitä varten sekoitetaan kulhossa huoneen lämpöinen voi, sokeri ja farinisokeri. Kaikki ainemäärät näille raaka-aineille löytyy tuosta alta kuvauslaatikosta ja blogin puolelta. Tätä seosta ei tarvitse vaahdottaa, riittää, että sekoitellaan semmoinen minuutti. Sitten lisätään joukkoon kananmuna. Ja mä lisään tänne joukkoon myös vähän vaniljatahnaa, jota löytää ruokakaupoista. Mutta jos ei löydä vaniljatahnaa, niin voi käyttää vaniljajauhetta tai ihan tavallista vaniljasokeria. Sitten sekoitetaan kulhossa vehnäjauhot, leivinjauhe ja suola. Ja lisätään kuivat aineet 2-3 erässä tänne joukkoon ja sekoitellaan varovasti sähkövatkaimen hitaimmalla nopeudella, että nuo jauhot ei lennä silmille. Tätä seosta voi sekoittaa myös käsiin tässä vaiheessa. Lopuksi lisätään joukkoon 100 grammaa suklaata rouhittuna. Mä käytin pähkinäsuklaata, mutta voi käyttää ihan mitä tahansa suklaata. Ja tänne joukkoon voi lisätä vielä joitain muitakin pähkinöitä, jos haluaa. Sekoitetaan tämä tasaiseksi ja näin on cookie-taikina valmis. Sitten otetaan 20x20 cm neliövuoka. Suihkutetaan vuon pohjalle vähän vuokaspreitä. Ja vuorataan tämä leivinpaperin palasilla. Sitten painellaan meidän keksiseos tänne vuon pohjalle tasaiseksi kerrokseksi. Tästä taikinasta voi toki valmistaa ihan tavallisia cookiesejakin, mutta tällä kertaa se toimii pohjana meidän leivoksille. Seuraavaksi valmistetaan brownies-taikina. Sitä varten sulatetaan suklaa ja voi vesihauteessa, eli laitetaan kattilan pohjalle vähän vettä. Lämmitetään se väreileväksi. Nostetaan päälle kulho niin, että se ei kuitenkaan kosketa tuota vettä. Nostetaan kulhoon voi ja suklaa ja lämmitetään seosta, kunnes suklaa on täysin sulanut ja seos on tasaista ja sileää. Jos tätä seosta malttaa jäähdytellä hetken, niin tänne voisit lisätä kananmunat, mutta mä lisään tänne yleensä aina ensin sokerin ja nuo kuivat aineet, niin tämä suklaa voi ehtii jäähtyä tässä samalla. Mä oon sen verran malttamaton. Eli kuivat aineet sekaan, sekoitetaan seos tasaiseksi ja viimeiseksi mä lisään sitten tänne kananmunat. Kaikki raaka-aineet löytyy tosiaan tuosta alta kuvauslaatikosta. Brownie-taikina on näin helppo tehdä. Tänne joukkoon voisit lisätä suklaata, pähkinöitä, karkkeja, mitä ikinä haluaa. Mä lisään tänne oreokeksejä karkeaksi rouheeksi rouhittuna. Ne sopii tänne ihan superhyvin. Sitten kaadetaan brownies-taikina keksipohjan päälle ja paistetaan tätä vuokaa 175 asteessa noin tunti viiva tuntia vartti. Tuo paistoaika on todella pitkä brownies-leivoksille, mutta tätä taikinaa tulee todella paljon tähän vuokaan ja mä alkuun ajattelinkin, että tulikohan nyt virhe, mutta tämä toimi ihan todella hyvin. Tämän levyn vain pitää antaa jäähtyä aivan jääkaappi kylmäksi ennen kuin se leikataan palasiksi. Muuten tämä leivos leviää tähän pöydälle. Tästä piirakasta tuli ihan tosi mehevä, vähän semmoinen mutakakkumainen. Mä vein tätäkin töihin maisteltavaksi ja porukat sekos tästä ihan täysin. Tämä on tosi ihana ohje. Nämä palaset ei ehkä ole maailman näteimpiä, mutta mun mielestä ne on ihan tosi herkullisen näköisiä. Mä tykkäsin tästä ihan super paljon. Yksi parhaimpia ohjeita ikinä. Mä testasin tätä ohjetta vielä toisellakin tapaa. Mä puolitin ton brownies-taikinan määrän, cookie-ohje on sama. Ja näistä tuli huomattavasti nätimmän näköisiä, mutta nämä jäi jotenkin kuivaksi. Tuo cookie-pohja kohosi ihan tosi hyvin, koska tämä päällä oleva brownies-taikina oli tietenkin puolta kevyempi. Mutta tuo ensimmäinen ohje oli ihan täydellinen. Mun kaveri sanoikin, että jos pitäisi kuvailla täydellinen leivos, niin se olisi just toi. Se oli aivan super mehevä. Se oikein suli suussa ja siitä tuli aivan ihana. On tämäkin ihan hyvä, mutta tämä on vaan kuivempi. Tämän voi leikata palasiksi ihan huoneenlämpöisenä, mutta koska se ensimmäinen versio on niin mehevä, niin sen pitää antaa jäähtyä ihan jääkaappikylmäksi. Muuten se voi vähän levitä, kun sen leikkaa paloiksi. Mutta riippuu mistä tykkää. Jos mun pitäisi suositella, niin se olisi ehdottomasti se ensimmäinen ohje. Se oli aivan ihana. Tämäkin on ihan ok.
Tämä brownies oli uunissa vaan sen 30-35 minuuttia. Että tämä on aloittelijoille ehkä vähän helpompi, koska se ensimmäinen versio pitää olla uunissa vähintään tunnin, tunti 15 minuuttia, että se kerkeää keskeltäkin kypsyä. Toki se kiinteytyy sitten vielä jääkaapissa, mutta aloittelijoille se voi olla jotenkin vähän pelottava alkuun, koska se leivos näyttää siltä, että se ei kiinteydy siellä jääkaapissa, mutta kyllä se kiinteytyy. Kyllä mä silti kannustan testaamaan sitä. Jos testatte näitä mun ohjeita, niin laittakaa mulle kuvia vaikka Instagramiin tai sähköpostiin. Tuosta alta kuvauslaatikosta löytyy kaikki mun sometilit, somekanavat. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Kiitos tosi paljon, kun tulit käymään täällä mun YouTube-kanavalla. Tuuthan pian uudestaankin. Moi moi!